tää tuokion kuluttua Tokiossa. Millä mielellä lähdet seuraamaan kisaa? No joo, täytyy seurata sitä sillä mielellä, että poika pärjäisi. Ja yleensä suomalaiset keijäiset, että pärjäisi. Karsinta on hyvin tärkeä kilpailu sikäli, että siinä voi tulla yllätyksiä. Joka suurkilpailussa on tapahtunut näitä. Uskallat katsoa kisan. Kumpaa jännität enemmän? Kimmon kilpailuja vai omia kisojasi aikoinaan? No kyllä, tietysti tällä hetkellä Kimmon kilpailuja. Omat kilpailut on niin kaukana, jotta et oikein muistakaan. No entäpä sitten pakolliset veikkaukset? Kuinka suomalaisten käy Tokiossa? Joo, toivotaan, että käy hyvin, mutta ei kovin paljon kyllä mitaleihin voi luottaa. Että keihään heitto on ehkä yksi ja muutama piste sijaa. Tämän hetken yleisurheilun taso on vähän meillä pehmeä Suomessa tällä hetkellä. Entäpä tämä tuore nimi? Ari Pakarinen, joka lähti mukaan. Millaista menestystä povailet hänelle? No kyllä, Ari varmaan heittää kohtuullisen hyvin. Että tosin nyt on ensimmäinen tiukka paikka, että voi tulla repsahtaminenkin, mutta toivotaan, että kantti pitää. Millaisella tuloksella maailmanmestaruus keihäänheitossa miesten puolella irtoaa tänä vuonna? Kyllä se on noin 88 metriä viiva 90 metriä. Sen se vaatii. Kuka sen nakkasee? Siellä on kolme kovaa tällä hetkellä, että tietysti aina yllättäjäkin voi tulla siihen. Kyllä mä sanon, että Celestin Päkli rätylinjalta se löytyy, mutta yllättäjällä tietysti on mahdollisuus, mutta se pitää olla kyllä tosi kova yllätys, että siihen kiila. Miten kommentoit Seppo Rädyn juuri ennen Tokion lähtöään antamaa lausuntoa, että ainakin puolet finalisteista omaa mahdollisuuden maailmanmestaruuteen? Ei puolta finalisteista oman maailmanmestaruuteen mahdollisuutta. Kyllä minä olen sitä mieltä, että se on ehkä korrektisti sanottu. Että se on kolmen kova kärki? Kyllä se on. Keihään ensimmäinen karsintaryhmä Tokiossa. Aamu kello 9 ja lämpötila jo melkoinen, reilusti yli 20. Tokion taivas oli tänä aamuna sininen, aurinko paistoi kuumasti. Kimmo Kinnunen ensimmäistä kertaa vuorossa, hän on viides heittäjä. Yhteensä 20 miestä tässä ensimmäisessä karsintaryhmässä ja muun muassa Steve Backley ja Jan Selesni mukana. Ja Kimmon ensimmäinen repäisy lähtee, se lähtee komeasti. Mustapäinen Orbit kaartaa yli 80 metrin ja karsintaraja on 82 metriä. Sitä Kimmo ei kuitenkaan saavuta ensimmäisellään ja mittamiehet nyt töihin. Kimmo on tällä kaudella heittänyt 85-86, nyt 80-68 ja näin Kimmo kommentoi ensimmäistä heittoaan. Käsi pääsi laskemaan takana liian alas, tulee vedon aikana niin paljon nosto, niin se on sen verran hitaampi. Ja sitten vuoroon tulee Ari Pakarinen, suurkisojen ensikertalainen, joka lähti Laukkasen tilalle Tokioon. Pakarinen on heittänyt 82-52, kolme karsintaheittoa, niistä ensimmäinen lähtee nyt Pakariselta liikkeelle. Keihäs lähtee hieman korkealle. Pakarinen heittää championilla 82 metriä siis tuo karsintaviiva, mutta lähellekään tuota ei Ari ensimmäisellään saa. Tyylikkäästi ja ilman paineita Ari heittää 75-08. Sitten vuoroon Islannin Einar Williamson. Tänä vuonna 84-94 islantilainen näyttää olevan vankassa kunnossa. Heittää vasemmalla kädellä neemettinsä yli 80 metrin ja 80-10 löydetään mitaksi islantilaisen heittoon ja sillä mies pääsee jatkoon. Islantilainen heitti 79-64, 78-56, mutta jatkoon. Sitten tulee Kimmo Kinnunen toiseen heittoonsa. 80-68 on pohjalla ja nyt mies lähtee vauhtiin. Jälleen mustapäinen Orbit
kädet koskettavat maata, mutta keihäs lentää pitkälle. Se lentää yli 85 metrin ja samalla syntyy myös uusi maailmanmestaruuskisojen ennätys. Roomassa se räty heitti 83-54, joka on voimassa tähän asti, kunnes Kinnunen nyt livauttaa keihäänsä korkealle ja mittauttaa heittoon 88-48. Uusi upea ennätys, lähes 3 metrin parannus omaan ennätykseen, joten ne kuulumiset, mitkä suomalaiskeihäänheittäjien leiristä ovat kuuluneet, eivät ole olleet pötypuhetta. Kimmo kommentoi heittoa näin. Ei se ihanteellinen on sitten ihanteellinen, kun näkyy piste, kun itse kahtoo. Että kyllä se näkyy koko ajan, että keihäs menee ja missä kun se meni. Että se meni sillä tavalla pikkusen laahaamalla, että vielä lähes. Ja paljonko olisi lentänyt, jos se piste olisi näkynyt? No ei sillä tässä karsinassa niin merkitystä, että toivotaan, että huomenna saadaan samanlainen yritys päälle ja pystytään rentoja heittoja tekemään. Mä uskon, että sitä voi tulla samantyylisiä heittoja. Kahden karsintakierroksen jälkeen Kimmo oli ainoa, joka oli ylittänyt tuon 82 metriä, joka oli karsintaraja. Samalla Kimmo siirtyi maailmantilaston 3. tällä kaudella. Tässä sitten Uuden-Seelannin Kevin Lovegrove, joka on maailmantilaston 10. ja heittää melko tarkasti tuonne 82 metriin. Kolmas heittokierros meneillään. Heittoa mitataan. Mies on heittänyt tällä kaudella 85-18 ja nyt mittaa tulee 82-08, joten toinen karsintarajan ylittäjä. Ja nyt on sitten Ari Pakarisella kova paikka. Toinen heitto kantoi vain 67-82 ja tuonne 78 metrin paremmalle puolelle pitäisi keihään lentää, jotta pieniä mahdollisuuksia loppukilpailuun olisi, mutta keihäs ei kaara kuin 76 metriin nipin napin. Ari katselee omaa suoritustaan ja mittamiehet ovat siellä töissä. 76-14 ilmestyvät luvut taululle, joten hän on ulkona keihäs finaalista. 22-vuotiaan Pakarisen sarja tänään 75-08, 67-82 ja 76-14. Tähän päättyi hänen Tokion urakkansa. Olit ensimmäisissä suurkisoissa karsinnoissa. Oliko paineita paljon, kun karsinta alkoi? No ei paineita, että pääsi vasta melkein. Eilikin tuntui, että voi itse huomannut karsinta, mutta tehdään puskia vähän yrittää. Sitten päivästä. Vähän niin kuin enää ennenkin. Ei meillä paineta missään. Kilpailussa ei ole. Tuossa yritin vähän liikkaa sitten heitossa, mutta siinä sitten. Mitä ajattelit, kun lähdit viimeiseen heittoon? Ei sinne mahdollisimman pitkälle. Muuta paljon mielessä voi olla. Minkälaiset mietteet ovat nyt karsinan jälkeen? No paskamaiset torrasinat. No mutta te iloititte kuitenkin Kimmon omasta ennätyksestä. Kyllä. Mitä Kimmo jutteli? Ei se mitään. Neuvon minun vähän sinä, että se vähän rennommin. Ja Kimmolla on sitten helvetin. Huomenna sitten mukavat paikka. Yhtään huonolla mielellä Ari Pakarisen ei tarvitse olla omasta karsintasuorituksestaan, sillä isommatkin miehet kompuroivat tässä Viktor Tsaisev, joka sai vain 72-48. Jalka oli vahvasti paketoitu jo ennen kisaa ja Tsaisev putoaa finaalista. Samoin käy Klaus Tafelmeierille, Euroopan mestarille. Mies on heittänyt 82-72 tällä kaudella, nyt vain 72-42. Ja tässä Steve Backley, viime vuoden keihään hallitsija. Mutta 78-24 on parhaimmillaan alla Backleyllä. Nyt tulee 73-96 ja Backleyn kohtalo jää toisen karsintaryhmän varaan.
Maailmantilaston tämän vuoden kakkonen Jan Selesni. Kolmannessa ja viimeisessä karsintaheitossaan mies kaatuu rähmälleen. Keihäs lentää kuitenkin komeassa kaaressa 88 metriin, mutta punainen lippu nousee. Ja Selesni näyttää, että hän ei koskenut kehon osillaan valkoiseen viivaan eikä ollut sen yli. Mies on murheellinen, 76-26 on paras, mutta nyt selkeästi karsintaviivan yli, karsintojen toiseksi paras heitto, mutta mikään ei auta. Punainen lippu pysyy, tšekkoslovakialaiset tekevät kuitenkin protestin ja sen käsittely on kesken, joten nähtäväksi jää, onnistuuko tšekkoslovakialaisilta alafrantit. Mahdollisesti Čelesni vielä 13 miehenä loppukilpailussa. Kimmo Kinnunen kuitenkin aamukarsinnan paras maailmanmestaruuskisojen ennätyksellä, joten hyvältä näyttää. Onneksi olkoon Kimmo karsinoissa jo oma ennätys ja huomisessa keihäsfinaalissa. Ne Sapporon puheet taisivat pitää paikkansa, että nämä olivat niitä lyhyimpiä harjoitusheittoja. No en mä nyt sano, että ne ihan niitä lyhyimpiä oli. Kyllä tää rupeaa aika lähellä maksimia olemaan. Kaikki heittäjät oikeastaan katselivat ensimmäisen heittonsa jälkeen tätä juoksurataa. Oliko siinä jotakin erilaista, millä alustalla ennen olit heittänyt? No meillä ehkä kotona saman tyylin rata, että tämä on ehkä vielä parempi. Tämä on erittäin tiivis ja hyvä rata. Eli tämä on kuin heittäisi kotikentällä? No kyllä, se siltä ainakin tuntui näin aamuisella. Kun kuulitte karsintarajan 82 metriä, tuntuuko aika kovalta? No kyllä, se ainakin viime kisoja, mitä Splitissä ollut ja Söylissä, niin kovaa se oli. Mutta ei hermostuttanut? No ei se sinänsä, että se raja mikä määrätään, niin se pitää pystyä heittämään. No mitäs isä Kinnunen sanoi, hän on heittänyt tällä stadionilla, antoiko evästystä? No meillä on niitä samoja ohjeita jo käytetty monta vuotta, että kyllä me on tiedetty, että mies on ollut kunnossa tänäänkin kesänä, mutta ei ole saatu sitä ulos vielä, että mä uskon, että nyt rupeaa olemaan siellä päin, missä olisi pitänyt olla jo kesän aikana. 88 ja 48, oma ennätys. Minkälainen heitto tulee huomenna? No sanotaanko, jos samaan pystyn, niin olen tyytyväinen. Ja sillä lähtee jo mitali varmasti, mutta minkä värinen? Mitali lähtee, mutta sanon, että kultaan eri. Heitätkö paremmin? Se nähdään huomenna. Termin keihäänheittäjä. Ensimmäinen karsintaheitto Pepon kohdalla. Ja noin, rauhallinen hyvä vauhti, mutta siinä on massaa voimaa takana ja taitaa jäädä hieman alle kylläkin ja jää reilustikin alle, mutta kutakuinkin Kimmo Kinnusen ensimmäisen heiton veroinen. Kimmo heitti ensimmäisellään 80-68, toisellaan tuon erinomaisen ennätyksensä ja Seppo aloittaa reilusti päälle 80 metrin heitolla ja toivottavasti hänenkin kohdallaan sitten viimeistään toisella karsintaraja ylittyy 80-50 ja tässä ryhmässä ensimmäisen kierroksen jälkeen hän on neljäntenä. Sitten vauhtiradan päässä Islannin Sigurdur Einarsson, joka on tämän ryhmän 78-02 ja sekään ei riitä jatkopaikkaan. Enemmän on löydyttävä keihälle kaarta, toinen yritys ja näin Satujen saarten mies ja tuleeko pituutta lisää? Tulee, nyt tulee sinne 79 metriin ja hän hiukan petraa, mutta kun siellä on seitsemälläkin miehellä Mick Hillillä 79-54, niin eipä taida riittää. Eikä se paranna sitä paitsi hänen asemiaan muutenkaan. Hän ei ohita yhtään miestä tästä ryhmästä tällä heitollaan. 80 sanon jäi, koska hän on parhaimmallaan tänä vuonna heittänyt 87-38 ja nyt näyttää paremmalta. Korkea kaari, mutta loppuvaiheessa keihään lento loppu. Mestaruuden puolustaja, maailmanmestaruusmies Seppo Räty. Toisessa yrityksessä ensimmäisessä 80,5 metriä, silläkin ollaan jo vahvoilla, mutta Seppo varmistelee, 82 pitäisi mennä, riuska repäisy, korkea kaari ja lentää, siellä se on, 87 metriä, tuosta vaan.
kyllä suomalaisten keihäsmiesten osakkeet ovat korkealla, joskin nämä luovat paineita finaalia ajatellen. Olipahan nätti sipaisu. Kyllä nämä miehet kestävät paineita, minä uskon, sekä Kimmo että Seppo. Oli nätti sipaisu, 87-34. Sillä tavalla. Kaksi karsintojen pisintä heittoa, Kinnunen räty. Jaa, tuleepahan jännä finaali. Kaksi ruotsalaisheittäjää on menossa loppukilpailuun. Tässä on toinen heistä. Hän ei kyllä vielä ole ylittänyt karsintarajaa, mutta 79-64. Riittänee loppukilpailupaikkaan. Ja Patrik tietysti hakee varmuudella sitä 82 metrin tulosta. Tällä heitolla se ei kuitenkaan tule. Jää hieman seuraava Lindia Zhang yllä parempaan. 82-60 on hänen ennätyksensä, mutta tässä karsinnassa hän on jäänyt kauas siitä, 76-28. Tuleeko parannusta? Tulee! Ja kamppailee nyt kovasti näistä, että neljä siihen tämä heitto ei kanna, mutta Einarsson kahdeksantena 78-84 ohittunee. Kun heittovuoron tulee Islannin Sigurður Einarsson, kaksi tasavahvaa heittoa, yli 78 metriä. Ensimmäisellä toisella kierroksella, 78-84, hiukan enemmän, niin varma jatkopaikka. Kova karjaisu, matala kaari, ja menee. Tuolla mennään, kyllä. Kyllä, Islannin poika menee tuolla heitolla ilman muuta finaaliin. Siinä ja siinä menikö Lappeelle, mutta kyllä sieltä jälki löytyy ja heitto mitataan, 80 metrin kaari. Ja Einarsson jatkoon. Heitto tarkalleen kolmannella kierroksella, viimeisellä karsinta kierroksella. 80-60 ja jatkopaikka tuli. Colin McKenzie, Iso-Britannia. Hieman haparoiden hänen karsintansa on tähän mennessä kulkenut ja tämä viimeinen heitto ei tuo siihen mitään muutosta. Hän ei selviä tällä suorituksella loppuun. Saksa 78-48, siihen pitäisi tulla puoli metriä lisää, muuten hän ei ole loppukilpailussa ja se tulee se puoli metriä. Se heitto menee jopa karsintarajalle asti ja näin hän pudottaa Kiinan Lian Biao Zhangin pois loppukilpailusta. Raymond Hecht osoitti rautaista hermojen hallintaa ja tahtoa tästä viimeisestä yrityksestään ja näin hän raivaa itselleen paikan loppukilpailuun. Raymond Hechtin heitto on kutakuinkin tasan 82 metriä, 81-92. Ja näin tämän karsintaryhmän päätteeksi hän siis lunastaa itselleen loppukilpailupaikan. No niin Seppo, te heititte Kimmon kanssa aika tasaväkisesti. Niinhän sä sanoit Sapporossa, että se Kimmo on aika kova. Mä sanoin, että se on heittänyt koko ajan pitemmälle täällä. Onko tämä pysyvä olotila? Kyllä se Kimmo opetaisi. Ja sinä kultaa? No, voi olla. Minkälainen heittopaikka oli? Yllättävän kovaa. Tämä normaalisti heitetään just päinvastaisesta päästä. Tämä on muuten ihan hyvä jo pitää. No kerropa hieman ensimmäisestä heitosta. Se oli 80-50. Millä tavalla se lähti? No se oli vaan ihan hyvin se lähti, mutta liian varovainen. Mä ajattelin, että pitää puolella teholla yrittää heittää se raja rikki. Säästellä, mutta ihan rikki. Mitä ajattelit tuo heiton jälkeen? Ei, entä. Seuraava panna varman päälle. Millä keihällä heitit ensimmäisen? Molemmat heitin Sampion. Kimmo heitti Orbitilla. Onko sinulle Sampio vahvempi? No en tällä hetkellä ehkä ole. Entä tuo toinen heitto? Se lähti jo sitten nappiin. No, mä päätin, että se menee vaikka väärinpäin. Lähtikö väärinpäin? No kyllä se aika hyvin varmaan lähti, mitä videolta sitten näki katon jälkeenpäin. Minkälainen heitto tarvitaan huomenna finaalissa? Riippuu paljon Kimmo heitto. Sä oot ihan sitä mieltä, että tämä on suomalaisten kaksin kauppa tämä kulta. No,
Voi olla hyvinkin todennäköistä. Sieltä Celesn ja Backley lähtivät ulos finaalista. Mitä tuosta sanot? On ne helmat. Ja sinulla ne on? No ainakin vielä tänä päivänä.